Kato nyt. Ei ehditty kauan istuukaan. Ja paskoja tollaista. Moi Osku. Moi. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Suokin näkee tällä kanavalla. Kyllä. Tiesitkö sä, että jengi luuli, että sä oot karannut jonnekin? Niin. Mä palasin. Luulitko, että jo latasin? Siis sellainen Pyry on tietysti ihan kunnialla hoitanut tätä meidän sisällöntuotantoa Olinansissa, mutta kyllä. Musta tuntuu, että sä oot vähän niin kuin semmonen OG. Vähän tällä kanavalla. Mut hei, missä me ollaan? Me ollaan Diff-Dönerissä Ruoholahdessa. Ja tää on ihan vastikään avattu uusi mesta ja toi Akseli Herlevi pääjehuna. No mä, itse asiassa mä luulen, että Akseli on vaan niinku tämmösenä mainosmannekiininä. Että se voi olla. Mä luulen, että se on vaan niinku pienellä osuudella tässä mukana, mutta en mä tiedä. Pitäis tutkia vaan varmaan yrityspaperit tietyllä tavalla, mutta me saatiin ruoka jo. Nyt saatiin jo. Joo, eli sulle tuli, mikä toi oikein oli? Tää on pita kanalla. Sulla on sitten Iskender naudanlihalla. Joo, mä lähdin tuohon Iskenderiin sen takia, että ai vitsi, kun kuola rupesi valuun. On vähän nälkä selkeästi, mutta mä lähdin Iskenderiin sen takia, että se on aika monipuolinen. Että se tarjoaa vähän niin kuin kaikkea ja näkee vähän niin kuin paremmin sitä kokonaislaatua. Mitä sulla on niin kuin syynä siihen, että sä päädyt tähän? No siis Iskenderhan on niin kuin mun niin kuin aika lailla one and only. Ja sitten pita on niin kuin toinen erittäin, on vähän silleen melkein rinta rinnan. Mutta mä annoin vähän tavallaan sulle mahdollisuuden päättää, kumman sä otat, koska nää on sitä kaksi annosta, mitkä mä ehdottomasti haluaisin niin kuin maistaa. Mm. Onko se aina joka paikassa sama? Likimain. Eli ei mennä minnekään erikoisuuksiin, lähdetään ihan tavallaan niin kuin basic. Siis, no, tietysti jossain vaiheessa niin kuin rullakin voi olla ihan hauska vaihtoehto, mutta... Kuljetettavuudelta. Niin, ei kyllä. Just näin. Mut hei, ei mitään, ruvetaan syömään. Katsotaan, minkälaista täällä Diffissä oikein on. Oh yeah. Yeah. Ei mitään. Otit sit kahvia sieltä vielä. Otin vähän kahvia, joo. Sinä juot nyt kahvia. Minä juon nyt kahvia. Okei. No, mitä mieltä sä olit? No ensinnäkin, nyt kohti tämän ensimmäisen harman, siis yksi asia, mikä on niinku suurimpi riskejä ikinä, niin lounasravintola on pumppukahvi. Että ne saattaa, tai sitten myöskin siinä pannussa mukavasti tekeytyneet kahvit, niin saattaa aiheuttaa vaikka minkälaisia oireita, mutta nyt on pakko sanoa, että on piru hyvää kahvia. No itse asiassa mä en edes kysynyt siitä kahvista, vaan tuosta ruoasta, minkä sä just söit. Joo, mutta tää oli vaan tämmönen ensimmäinen kommentti. Eli täällä on myös hyvää kahvia. Täällä on selkeästi hyvää lounaskahvia. Lounaskahvi. Joo. Mutta joo, sä söit kuitenkin kokonaan. Mä söin kokonaan. Ja siis antaumuksella ja ahnaasti ja tykkäsin kovasti. Pidit. Mikä kyllä siinä oli hyvää? Siinä oli hyvää, että siinä oli tosi paljon raikkautta. Erilaiset niin kuin salaatit ja niin kuin rehellinen yrttien käyttö, just niin kuin lehtipersilia, miten se niin kuin luo mukavasti leikkaa. Ja ylipäätään niin kuin tosi, no muutenkin raaka-aineet maistuu raikkaalta ja mulla oli siis kana. Kana oli silleen niin kuin tosi mukavan niin kuin rasvasta, ettei se ole semmoista niin kuin kuivaksi koppuraksi tekeytynyt. Ja tällainen, että se oli tosi mehukasta ja siinä oli mausteisuutta tosi mukavasti. Että selkeästi. En sano ihan kiinni, että mikä oli niin kuin päällimmäinen. Siellä oli joku kuiva mauste, mikä oli tosi paljon paletin päällä. Mutta mausteisuus ennen kaikkea oli niin kuin kohdillaan. Se oli niin kuin kohdallaan. Kohdillaan ja kohdallaan. Mm. Mutta siis tuossa, kun syötiin tuossa noin, niin sä sanoit siitä, että niin kuin tuossa annoksessa oli sama kuin kaikessa pitaleivissä. Eli että sulla on niin kuin päällä salaatit ja pohjalla lihat. Kyllä. Onko se sun mielestä huono asia? No, ei se kyllä ole varsinaisesti. Se on vähän silleen, että miten sen, niin kuin, mitä sä haluut siinä? Niin, miten siihen suhtautuu. Mm. Et toki et ei se nyt silleen suuri vaiva ole, että jos saatat haarukaa ja kuopsutat sitä muutama kerran sieltä pohjalta, niin kyllä sä saat sen niin kuin sekoittumaan. Itse sekoittaa. Mutta ei mua haittaa silleen hirveästi, että ne tulee vähän silleen peräkkäin. Mm. Ja toki kyllä sä niinku saat sen niinku makujen yhtälön sieltä myöskin irti. Mm. Mutta se on ihan mukavaa, että se myös maistuu itsenäänkin siinä niinku matkan varrella. Et ei se liian huono ratkaisu. Mä vähän sitä emmin siinä, että olisiko se, mikä se niinku olisi se fiilis siitä. Mutta kun sen tuon söi ja tälleen näin, niin kyllä mä niinku fiilistelin sitä, että se viimeiset palat oli siellä niinku rehellisesti vaan niinku mausteista kanaa ja leipää. Että. Mm. Ja sitten varsinkin kun tämä kana oli vielä niin supermehukasta,
niin se ei tule sitä, että sä söisit niinku leivän välissä semmosia kuivia kanakikkareita myöskään, niin se on erittäin hyvä. Tähän on siis, niinku, mitä me puhuttiin tuosta, että pitäleivän niinku tämmönen perusominaisuus on käytännössä se, että sä saat ensin salaatin ja sit sen jälkeen, niin. Sen jälkeen sitten sen varsinaisen lihan ja leivän sieltä irti. Mähän ehdotin tietysti sitä, että se voisi niinku sekoittaa koko setin etukäteen ennen sen leipään työntämistä, mutta toisaalta niinku, vaikka se käytäntö on paska, niin se vähän niinku kuuluu vähän niinku tuohon pitaleipä niinku ideaan, että se on vähän kaksivaiheinen. Niin. Mutta taas sitten tästä mun omastani. Toi oli siis, niinku, mä tykkään siitä, että niinku Iskenderihan on mulle niinku tämmönen niinku perusannos tietyllä tavalla kebabiseteistä. Silloin kun mä menen pitaan, niin silloin se on aina semmoinen jonkinnäköinen, niinku, että mulla on vaan pikkunelkä. Että mä lähden jo, tai sitten mä tarvitsen jotain, minkä mä pystyn pitämään käsissäni. Ja mitä tästä nyt, niinku, nehän on totta kai niinku pohjimmiltaan samat ainekset molemmissa. Niin, tämä on vähän niinku vertauskuva, niinku, että jos sulla on hampurilainen, mutta sä haluat syödä terveellisemmin, niin sä tilaat Caesar-salaatin. Et se on sama asia, mutta se on vaan pilkottu paloihin. Caesar-salaatti? Okei. Okay. No salaatti ja majoneesilla, leipäkrutonkeja ja sitten joku proteiini. Niin, no joo, siis sinänsä joo. Mä ajattelin heti, että hampurilainen lihalla ja salaatti kanalla. Mutta ei se nyt ihan sillä lailla suoraan. Mutta siis joka tapauksessa, se mitä nyt tästä tuli oikeasti niin kuin todettu on se, että ainekset on kohdallaan, ne on tuoreita ja niissä on makua. Kaikki niinku perusasiat on todella hyvin kohdallaan mun mielestä tässä hommassa. Jep. Eli siis pelkästään esimerkiksi tosi usein törmään siihen, että kun ottaa jonkun iskenderin tai muun, niin huomaatte, että se liha itsessään on semmoista niinku mautonta. Se on niinku tavallaan semmoinen proteiinilavetti, että missä tuodaan maku sitten kastikkeella. Jep. Tässä se tilanne ei ollut sitä, vaan toi liha itsessään on, niin kun, siinä on niin kun itsessään on jo semmoinen niin kun tymäkkä ote. Kyllä, tosi hyvä mausteisuus oli. Just näin. Ja siitä pääsin vähän särpimään. Et sit tietysti niin kun, kaikki nämä muut nämä salaatit, mitä tässä oikeastaan oli, niin ne on niin kun vähän pakko kuulua, mutta ihan hyvä toteutus niissäkin. Ja se, että mistä mä en, niin kuin, mitä mä en oikein vielä ymmärrä, että on, että minkä takia tässä skenessä niin kuin jonkinnäköinen uskottavuus tulee emalilautasista. Voitko sä selittää sen mulle? Mulla ei ole selitystä sun kysymykseen. Niin, mutta tuoksi sulle jotain lisää, jos sä saat niin kuin, tarjoilu emalilautasista? Mä en näe pahana, en mä nyt näe sitä mitenkään silleen, niin kuin lisäarvoa tuovanakaan. Et se on vaan joku tommonen juttu. Niin, eikä mä niinku jaksa vaivaa päätäni niin varsinaisesti sen asian kanssa. Mun pitäisi niinku ymmärtää döner- tai kebabskenen syvempi tarkoitus emalille. Mutta jos joku tietää tämän, niin tämä varmaan viittaa johonkin tietysti Berliinin kebabskeneen tai johonkin muuhun vastaavaan. Niin. Minkä takia nämä emalilauta sitten? Onko tämä nyt niinku sun mielestä joku artesaanin kebab? Kyllä tämä on mun mielestä, jos puhutaan sitä artesaanin käsityö tälleen näin enemmän niinku asia- ja makuihin vihkiytyneempään toimintaan, niin ehdottomasti on. Siis kyllä. Tässä on nähty selkeästi se niin kuin vaiva monia komponentteja kohtaan. Ja se luoko kyllä niin kuin kokonaisuuden. Okei, mitä huonoa sä tässä paikassa näet? Ei mulla tule mitään semmoista niin kuin järisyttävän niin kuin tämmöistä mikä on silleen särähtänyt mihinkään aistiin. Mulla on. Haluatko kuulla? No. Noi vitun summerilätkät. No joo, ne on sun arkkivihollinen. Todellakin. Siis vittu mä vihaan sitä niin kuin missä tahansa paikassa. Mieluummin sit vittu jätetään se asiakas jonottaa tonne tiskille ja odottaa sitä safkaansa, kuin se, että sillä annetaan lätkä ja sit se joutuu niin kuin larppaamaan tarjoilijaa vielä ennen kuin se pääsee varsinaisesti syömään. Se on kieltämättä. Kyllä sen olisi voinut 13 euroa, tai parasta oli 16 euroa, oli toi. Niin, juoman kanssa, niin se voin ehkä yhyttää, mutta sitten myöskin vastapainona siihen, että okei, me ollaan aika tälleen rutkasti lounas niin kuin piikkiajan jälkeisellä hetkellä täällä, niin me tarvittiin odottaa ehkä semmoinen
minuutti 45 sekuntia. Tuskin siitäkään. Niin, se tuli siis saman tien, kun sä iskit sen lätkeen ja lähdet hakemaan juotavaa, niin saman tien se rupesi summeroimaan. Kyllä. Ja miksi sä et voinut odottaa siellä, että ne olisi vaan kasannut sen ja ottaa saman tien mukaan? En tiedä. Tätä tää on. No. Maailmassa on virhe ja me ollaan korjaamassa sitä. Mutta hei, nyt sitten loppuarvosana. Mitä sanoisit? 1-5, ei puolikkaita. 1-5. Mä oon tosi vahvasti niin kun 4 ja 5 välillä. Ja menee kyllä sille aatokselliseksi, että mistä mä rokottaisin 1 pisteen pois? Summereista. Okei, no joo. Vaikka ne nyt ei ole mulle silleen niin kuin ihan liian big deal, mutta kyllä se ehkä itse asiassa sitten niin kuin tavallaan ravintolakokemukseen, jos lähdetään syventämään tätä niin kuin kokonaisvaltaista, niin joo, itse asiassa 4-5 vaikka siitä hyvästä. Just näin. Joo. Koska siis niin kuin safka on todella hyvin kohdallaan. Mm. Siitä ei niin kuin epäilystäkään. Et tavallaan niin olisi ihan himpun verran isomman annoksen ehkä tähän nälkään toivonut, mutta ruoka laskeutuu puolessa tunnissa, niin ei tässä niin nälkä jäänyt. Se on ihan totta. Tämä oli itse asiassa mulle niin kuin kysymys, minkä mä herätin itselleni, kun mä näin ton annoksen, kun istuin tähän alas ja katsoin sitä hetkeä, niin mulla eka aatos oli silleen, että koska oli tosi nälkäinen, ei ollut aamupalaa alla, sitten niin saanut sen pienen liikkeen päivällä jo tyhjää vatsaa, ilman kahvia, ilman mitään. Niin että alkaa se niinku nälkä heräämään ihan omalla levelillä. Niin kun hetken mä ajattelin, että riittääköhän tää mulle. Ja mä huomasin, että mä niinku ahnehdin sen aika kovasti siihen niinku puolivälin krouviin. Ja sitten piti antaa vähän aikaa vähän touhun rauhoittua. Ja sitten kun mä olin syönyt sen, niin mä itse asiassa totesin, että mä tulin juuri sopivan kylläiseksi tuosta. Just näin. Joo, ei tule ähky. Just näin. Ei tule ähky, sai vedettyä kokonaan. Kyllä. Ei ole hävikkiä tässä hommassa ja siinä mielessä erittäin jäisi. Joo, annos koko on myöskin mun mielestä just niin, tosi priima. Mutta jos tässä olisi niinku palvelupuoli olisi niinku viety siihen, että olisi pöytään tarjolla, niin tämä olisi ihan ehdottomasti 5-5. Mutta palvelut niinku, muuten on kohdalla. Muuten oli kyllä tosi ystävällistä ja vastaanottavaista. Ja täällä on siistiä. Täällä korjataan astiat selkeästi nopeasti pois ja niin edelleen. Että tuossa taustallakin on näkynyt niinku henkilökuntaa koko ajan korjailemassa astioita pois. Et se on niinku kohdallaan. Mun vihani vaan niitä vitun lätkiä kohtaan on niin syvä, että mä en pääse siitä. Siitä tulee automaattisesti aina yksi miinuspiste. Arvosana muuten mitä tahansa. Joo, mutta siis niinku ylipäätään niinku erittäin hyvän palvelukokemuksen niinku pieni särö oli tämä pärisyty. Just näin. Mutta hei, se oli sitten siinä oikeastaan. Sä suosittelet. Mä suosittelen kyllä, joo. Samat sanat. Joo, kyllä, ehdottomasti. Kyllä. Mitä muuta sitten sulle kuuluu seuraavaksi? Mitä sä aiot seuraavaksi tehdä? No niin kuin yleisesti. Milloin sua nähdään seuraavan kerran Olinämsyssä? Antakaa mulle vähän aikaa. Mä haluan lusia tämän 2022 loppuun ja sitten 2023 alkaa aivan uudella energialla. Eli ensi vuonna nähdään. Ensi vuonna nähdään. Hyvää uutta vuotta ja hyvää joulua. Näkemisiin.